Vaan tän loppuun. We have lost objective Duff. We have an airship en route. Objective Edward. Tuolla pitkällä. Hei, mä disablasin destroyerin. Mä tuhosin destroyerin. Mä tuhoan nyt taas sen miniveneen kanssa. Yläpuolella on airship. Joo. Joo, jää sinne alle. No kato, mä voin ampua näitä torpedoboutteja. Sinne meni torpedo... torpedo. Vielä vähän. Tää on niin hauskaa. Hei, mä disablasin se! Jes, mä sain sen. We have lost objective Duff. Johon mä nyt launchaan airstrikein. Strikein. Noin. Okei, me otetaan damage. Se on suoraan meidän edessä. Aha, meitä ampuu myöskin. Mä tein sille paljon. Jes, mä sain destroyerin. 4 killia. Se on tuolla sumun keskellä. Mä pistin siihen artillery strikein. Hei, mä tuhosin dreadnoughtin! We have taken objective Edward.